Tänään puhutaan Pripjatista, eli aavekaupungista. Pripjat perustettiin 1970 Ukrainan metsään. Ja se ei ollut mikään normikaupunki, vaan tulevaisuuden kaupunki. Pripjatissa asui 50 000 ihmistä, eli aika paljon ihmistä. Mutta ennen se kuului Neuvostoliitolle, nykyään kuuluu Ukrainalle. Ja puolet Pripjatin asukkaista työskenteli Tšernobylin ydinvoimalassa. Ja sinne oli tarkoitus avata uusi huvipuisto. Mutta huvipuisto ei ehtinyt avata vai kuukauden päästä, kun Tšernobylin ydinvoimala onnettomuus tapahtui. Ja normilämpötilat Pripjatilla oli 10 astetta lämmintä. Tšernobylin ydinvoimala. Muutaman kilometrin päässä sijaitseessa Tšernobylin ydinvoimalassa päätettiin tehdä turvallisuustesti tämän seurauksena. Reaktori meni kriittiseen tilaan ja tämän jälkeen kuului 2 valtavaa räjähdystä. Pam! Tämän jälkeen katto räjähti tämän seurauksena, että roskia ja kaikkia radioaktiivisia tuli. Tämän jälkeen palokunta kutsuttiin paikalle kello 1:27 ja niin. Seurantena päivänä kello 14 ihmiset evakuoitiin, koska ulkomailta alkoi tulla ilmoituksia isoista radioaktiivisen hiukkasien korkusta. Tämän jälkeen Pripjatit eristettiin. Tämän jälkeen sitten sotilaat sulkivat rajat ja yhteensä 116 ihmistä evakuoitiin vuoden 1986 Pripjatin. Nykyään Pripjatilla sijaitsee puolivillejä koiria, mutta ne on kyllä vähän suloisia myös. Onko sä tiennyt Pripjatista? Ennen vanhaa, kun siellä oli paljon talvea, piti hiihtää monta kertaa. Ja silloin ne kaupat on näyttänyt täältä, kattokaa. Hirveä kauppa. Ja silloin oli pitänyt lopettaa eläimet, koska hiukkaset oli levinnyt niihin. Niin, ja nykyään Pripjatit on Ukrainalle kuuluu ja siellä on aivan paljon puita ja kasviksia. Missä Pripjatit sijaitsee? Pripjatit sijaitsee Ukrainassa Kiovan lähettyvillä, mutta 2 tunnin ajomatkalla. Ei melkein Venäjän rajalla. Kiitos kun katsoitte videon. Nähdään ensi jaksossa. Se on moikka moi!